Vietetään Leijonien ensimmäistä vapaa päivää ja tässä vieressä on Janne Niskala. Onnitellaan Jannea vielä tärkeästä 2-2 tasoitusmaalista edessä Venäjän ottelussa. Joo, kiitos. Vaikka ei varsinaisesti vapaa päivä, että lähdetään tuosta hallilla vähän tota joukkuekuvaa ja katsotaan, että mitä jäällä touhutaan muuten, mutta tota noin välipäivä. No mitäs iltasuunnitelmia? Eikö se ole kuitenkin varmaan tällaisessa turnauksessa aika tärkeää, että kun sitä muutama tunnin vapaa tulee, niin pystytään käyttämään se jotenkin kivasti hyödyksi? No joo, on se tärkeää, että varmaan tuossa joukkueen kanssa jotain touhutaan, käydään syömässä tai muuten ja tullaan hotellille sitten huilailemaan ja saa lähteä kaupunkiin, jos haluaa semmoista rentoa meininkiä, että tota noin, nyt ei tarvitse vielä ihan keskittyä niin paljon siihen tota noin, torstain matsiin, että tässä on vielä aikaa siihen, että ladataan vähän akkuja. Olisitko mieluummin aloittanut puolivälierät keskiviikkona vai onko toi torstai päiväpeli ihan jees? No se torstai sopii ihan hyvin, että tota noin, saa huilata ja niin kuin sanoin, ladata akkuja tässä näin ja vähän harjoitella, niin tota, se sopii meille ihan hyvin. Kerro, Norja vastustaja puolivälierissä, onko se mieluinen vastustaja? No on se hyvä vastustaja, ettei missään nimessä aliarvioida, että ei ole yhtään huono joukkue enää jäljellä, mutta tota, varmaan saadaan oma peli kuosiin, niin tota, mennään siitä jatkoon. Maistuuko voitto Venäjästä tai maistuuko tänä aamuna vielä paremmalle kuin eilen ottelun jälkeen? No maistuuhan se aina Venäjä kova joukkue, että tota, noin, hyvin taisteltiin siinä ja tota, Teme pelasi hyvin maalissit ja hienoja rankkareita taas kerran kylmiin suorituksiin. Kun vaihdetaan maalivahti 5 minuutin pelin jälkeen, vastustaja johtaa 2-0 ja maalivahti pitää maalinsa puhtaana seuraavat 60 minuuttia voitetaan rankkareilla, niin antaako se lisävirtaa myös koko joukkueelle? Varmasti Teemu Lassilla sitä lisävirtaa ja hyvää fiilistä tuli. No joo, eihän se totta kai Petelle ei siinä alussa annettu yhtään apua, tota, mutta maalivahdin vaihto on semmoinen herätys joukkueelle, että äijä tarvii alkaa pelaamaan siinä, ja tota, mutta oli se. Sitten Teme otti tosi paljon hyviä koppeisiin ja tota, vaikka ei ihan niin hyvin pelattu, että annettiin aika paljon paikkoja Venäjällä, mutta toi noin noustiin kuitenkin, niin se on tärkeä asia. Ja hienoa, että meidän maalivahteihin voi taas jälleen kerran luottaa. Kyllä, niin kuin aina, niin Suomella on hyvät maalivahdit ja ne tota, pitää meitä pystyssä ja ei niihin koskaan kaaduttu. Kiitoksia haastattelusta. Joo, kiitos.